laulan yhden laulun ennen kuin aloitamme esittämisen. Hyvää iltaa, itse kullekin säädylle. Sekä isäni että emäni, jokaiselle kuntosa on. Ja me toivotan onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikki ylitse käy. Hyvä, että lahjamme on vielä lahjamme on. Mitä on? Katso lahjapaikkaa. Ai sitäkö siellä? Annapas se lahja takaisin. Katso mitä minä sain possulta takaisin. Ei läpeen! Ei. Henkka ei, älä tee tota. Henkka ei tee tota. Minä laulan sen loppuun. Ja me vielä lopuksi laulamme yhden sanoistamme keksimän loppulaulun.